on liikkeelle Toto 653 Toto 4 avaus jaettava sarjaa. Ryhmä lämmiverset 2120 metriä ajetaan käsiohjelman mukaisena. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Sisältä 1 Eli Waluk, keskeltä 5 Ravit ja ulkoa 8 Citadella Evo kovaa matkaan. 8 Citadella Evo pyrkii sisemmille kaistoille, mutta sisäpuolella vastataan. Siinä on 5 Ravit ja sisimmällä kaistalla 1 Eli Waluk. Kolmi rinnan ajetaan kilpaa kaarteessa. 1 Eli Waluk rinnalla 5 Ravit ja 3.8 Citadella Evo ja takasuoralle tullaan urkuauki. Vielä ei ole suosikki 8 Citadella Evo päässyt sisimmille kaistoille, kun 5 Ravit sisäpuolella vastaa. Avauspuolikas 08,9. Hurjaa kyytiä ensimmäiset 500 metriä ja 5 Ravit siirtyy johtopaikalle. 8 Citadella Evo toisella ensimmäisenä. Kärkikaksikosta nyt pari mittaa väliä. 1 Eli Waluk, sitten tulee 2 Rootbox ja rinnallaan 3 Julian Net Price. Julian Net Price laukkaa 9 Chase, näin ollen seuraavana tuntumassa 4 Austin. Nyt 8 Citadella Evo kääntää johtavan rinnalta johtavan kantaan. Austinin tuntumassa 7 Well Done ja 6 BVT Gabriel, kun tempo on ollut hurjaa, on muodostelma vielä pitkä. Kierroksen väliaika on 12.2. Merkittiin numerolle 5 Ravit, takana 8 Citadella Evo, 3 sisällä 1 Eli Waluk, toista rataa 2 Rootbox, toinen ulkona 9 Chase, kolmas ulkona 4 Austin, neljäs sisällä 7 Well Done, neljännessä ulkona 6 BVT Gabriel ja sisärataa viimeisenä laukonnut 3 Julian Net Price. 800 metriä matkaa maaliin, 5 Ravit jatkaa kärjessä, 8 Citadella Evo seuraa sitä, toisella on 2 Rootbox perässään, 9 Chase, 1 Eli Waluk on puolestaan sisällä seuraavana, kun täyteen tulee kolmas väliaika 19.0. Päätös puolikasta kohti 5 Ravit kärjessä. Takaa vaihtaa jälleen toiselle 8 Citadella Evoa. Toisella seuraavana 2 Rootbox, 9 Chase. Sitten sisällä 1 Eli Waluk, toisella 4 Austin. Kolmatta yrittää häneltä 6 BVT Gabriel ja 3 Julian Net Price. Kärkeen on kuitenkin paljon matkaa, jolla 300 metriä matkaa maaliin. Kärkikaksikkona edelleen alussa hurjastelleet 5 Ravit, 8 Citadella Evoa. Kolmantena kohti maali suoraa 2 Rootbox, mutta kun suoralle tullaan, irroittaa muista 5 Ravit. 8 Citadella Evo on kakkosena, takakiri kovaa 3 Julian Net Price. Ainakin kolmanneksi, sitä lähestyy vielä myös Citadella Evoa. Julian Net Price kolmas, Citadella Evo toinen, vakuuttava ykkönen, 5 Ravit. Viimeiset 500 metriä, 10 minuuttia lähdön 7 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 5 Ravit ja Jukka Torvinen 15.0.
Kuudennessa lähdössä nähtiin matkalla kesäisiä kyytejä kärkivaljakoilta ja menovesi ei hyytynyt, vaan keulasta voittoon 5 ravit. JJHH Stable Jämsästä omistaa Anna Torvinen valmentaa ja Jukka Torvinen ohjasti ykkösen, joka oli tällä 5-vuotiaille Ruunalle kauden ensimmäinen. Jouni Koittola on kasvattaja. Lämpimät onnittelut. Voitto tulos 15-0. Ravit saa ansaitut taputukset ohjastajalta Jukka Torviselta, joka palaa tänne heti takaisin. Sieltä saapuu myös hevosen valmentaja Anna Torvinen. Aloitetaan vaikka Jukasta. Onnittelut. Olihan esitys. Ottaisin hatun pois päästä, jos olisi. No joo, että kyllä hevos täytyy arvostaa tosi paljon tuon jälkeen, että kuitenkin eka tuhanne oli tosi kovaa, että ehkä omalla tavallaan tuo ensimmäinen 800 metriä oli sitten vielä siitäkin, voidaan ottaa vaikka sekuntikin pois, niin tähän niin kuin vuoden aikaan ja olosuuden vaikka on superhyvä rata, niin totta kai, että tässä tähän aikaan vuodesta ja vähän kostea keli ja vähän ratakostea, niin nostaa vielä entisestä hevosen suoritusarvoa. No sä halusit ottaa tosiaan sinne keulaan, mutta näytti, että sä oot siellä ihan nakkina sämpylöiden välissä. Mitä ajattelit eka kurvissa? No joo, silti tuntuu, että me oltiin kahden kovan voiman välissä siellä, että oli kaksi isoa hevosta molemmin puolin ja me Ramin kanssa siinä pyörittiin välissä, mutta kyllä mulla oli sille usko hevoseen, että se on ollut tosi hyvä oikeastaan ja se on niin kuin mennyt nyt koko ajan eteenpäin ja just hienoa, että se nyt onnistui, että se on ollut pienestä kiinni koko ajan, että se aina vaan onnistuu ja alkuuran paljon laukkaili, niin hienoa, että se nyt on löytänyt sen hyvän vireen ja just, että täytyy kaikille osapuolille, ketä tässä mukana on ollut, että hienoa, että päästiin tähän tilanteeseen, että meidän isä alkuura on reenannut ja välissä tehnyt hyvää treeniä muualla ja nyt taas ollaan tässä tilanteessa, niin hieno homma. Onnea Jukka, mutta sitten Anna, pakko myös kysellä sinulta kommentit ja tietysti suuret onnittelut alkuun. Kiitos paljon. No Jukka sanoi siitä, että hevonen on varmistunut. Mitä ihmettä on tapahtunut? No Heikki kävi vähän balansseeraamassa sitä, niin ehkä se auttoi ja Jukka sanoi, että se on nyt ollut varmempi ja sitten me ollaan yritetty vaan ajaa kotona hölkkää rauhassa, että se rauhoittuisi muuten, mutta en tiedä näkyykö se vielä täällä. No, eli tämä on kotona siellä, niin tuli sielunen tapaus? No sillä on omaa virtaa, mutta kyllä siellä on tosi mukava nyt ajaa kotona. No. Kestikö kantti katsoa tätä lähtöä? Olitko ihan pyörtyneenä tuolla, kun ensimmäinen kierros mentiin aika reipasta? No kyllä me tuossa Lehdon Riikan kanssa aika monta semmoista kysymysmerkki-katsetta, sanatonta katsetta vaihdettiin alussa ja lopussa, että jaksaako se todella, mutta kyllä. Tosi hieno esitys. Anna, tänään meikäläisen grillissä on ollut aiheena elämä hevonen, niin totta kai täytyy kysyä myös sinulta, mikä on sinun elämäsi hevonen? Mun elämän hevonen on, apua, tulee jo itku, Sarin Toivo, ensimmäinen montehevonen. Silloin edelleen pitkän matkan Suomen ennätyshallussa ja sillä pääsi harrastamaan ja harjoittelemaan ja nyt jälkikäteen niin osaa arvostaa paljon enemmän. Lämpimät onnittelut, Anna. Kiitos. Tuloerästys 5 ravit, 8 Citadel Evo, 3 Julan Net Price, 5.83. Kunniakierroksella vielä tänään kaiken ja enemmänkin kestänyt 5 ravit. 3 minuuttia esittelyyn lähtöön 7. Tuloerästys.